Moikka! Mä oon Salosen Samuli Trainers Houselta ja tällä videolla mä kerron mun oman tarinan siitä, kuinka mä päädyin tänne töihin hyödyntämällä sosiaalista mediaa työnhaussa. Ja mä toivon, että sä saat tästä hyviä vinkkejä omaan työnhakuun tai vaikka omaan myyntiin LinkedInissä, koska aika monet samat perusasiat pätee niissä molemmissa. Ensinnäkin täytyy huomioida, että tää on pitkä tie, eli tää ei ole semmonen silmän räpäyksessä, että löytyy hyvä duuni tai alkaa saamaan kauppaa, vaan nimenomaan se vaatii pitkää työtä. Mulla on tällä videolla teille 4 asiaa, mitkä pitäisi itse mielessä, kun hyödynnän somea työnhaussa. Jos lähdetään ihan sieltä perusteista liikenteeseen, eli profiilista, niin oma LinkedIn-profiili kannattaa ehdottomasti laittaa kuntoon heti alusta asti. Eli sit kun myöhemmissä vaiheissa me aletaan ohjaamaan sinne liikennettä, niin että se profiili on täynnä. Siellä erityisen tärkeää se, että sulla on hyvä kuva, sulla on yhteenvetoteksti itsestä, sun yhteystiedot löytyy sieltä ja että sun työhistoriaa on avattu sinne. Eli että se on suhteellisen täynnä kaikkea oleellista tietoa, ja se parantaa myös sun näkyvyyttä LinkedIn hakutuloksissa. Eli ensinnä profiili kuntoon. No sit mitä seuraavaksi tapahtuu on sisältö. Eli ennen kuin sä alat muilta ihmisiltä pyytään apua työpaikkaa, niin ala luomaan sisältöä muille. Eli ala auttamaan muita ihmisiä siinä heidän tekemisessään. Ja se mikä on tärkeää tuossa sisällössä on se, että tuotat sisältöä aiheista, mikä kiinnostaa sua ja mikä oikeastaan liittyy siihen aiheeseen, minkä parissa sä haluisit sit itse työskennellä. Ja se mitä toi tekee on 2 asiaa. Se oikeastaan vahvistaa sun omaa brändiä siinä osaamisalueella, eli jos on esimerkiksi vaikka myynti, niin kirjoita niistä aiheista. Ja sit toinen mitä se tekee on se vahvistaa sun henkilöbrändiä, eli ihmiset alkaa tuntemaan sut nimeltä. Ja jos mietitään sitä, että joku hakee töitä, niin jos tulee semmoinen fiilis, että hei, mä tunnen tämän ihmisen, mä voin luottaa siihen, niin siitä tulee tosi vahva fiilis sille toiselle osapuolelle. No sit kolmantena on nimenomaan ne ihmiset. Eli ala tutustumaan uusiin ihmisiin tosi rohkeasti LinkedInin kautta. Esimerkiksi kun mä teen mun omaa työnhakukampanjaa, niin mä kävin lounaalla satojen ihmisten kanssa, kahvilla ihmisten kanssa, lenkeillä ihmisten kanssa ja kerroin kaikille, että mitä suunnitelmia mulla oli. Eli tapaa mahdollisimman paljon ihmisiä. Ja sit viimeisenä vaiheena on toi apu. Eli vasta kun oot luonut muille tarpeeksi lisäarvoa, niin pyydä muilta jeesiä esimerkiksi työpaikan muodossa. Se mitä mä itse tein, niin suurin piirtein 1,5 vuoden verran eka mä tuotin sisältöä, jeesin muita mahdollisimman paljon, tapasin paljon ihmisiä. Ja sit mä kuvasin videon, että mä haen töitä. Eli vasta siinä vaiheessa pyysin apua muilta. Ja se tuotti hyviä tuloksia. Mä sain suurin piirtein 50 haastattelupyyntöä, joissa sit 10 paikkaan menin ja loppujen lopuksi oli 5 työtarjousta, mistä pystyi valitsemaan paikan. Ja onnistumisen kannalta nimenomaan oli tärkeet se, että mä olin tehnyt tosi hyvät pohjatyöt sitä varten. No jos mietitään sit sitä videoa ja millainen videon pitää olla, niin toki siinä videossa pitää tuoda ilmi niitä sun osaamisalueita, mutta mun mielestä vielä sitä tärkeämpää on se innokkuus siinä videolla, että susta tulee hyvä fiilis ja energinen, koska semmosia ihmisiä kaivataan työelämässä tosi paljon, niin kannattaa se tuoda ilmi. Eli näillä 4 vinkillä liikenteeseen, kun hyödynnätte somea työnhaussa. Se on moi!